Kun pikkuhiljaa pääset vaiheeseen, jossa sinun tulisi siirtää tekemisen piirroksia, valokuvia tai muita omia dokumentaatioitasi tuonne nettikansioon, on sinulle tähän muutamia vaihtoehtoja. Ensinnäkin lähtökohtana kannattaa yleensä tiedostot tuoda omalle kannettavalle koneelle tai sitten pöytäkoneelle, josta ne on huomattavasti helpompi siirrettää sitten tuonne Office 365 tilaan. Ja tätä kautta olet siis päässyt nyt tänne sinun omaan nettikansiosi. Ja nyt alkaisimme tuomaan tänne ottamiasi kuvia. Joko kännykällä tai vaikka läppärin omalla kameralla. Ensimmäinen tapa tuoda kuva on täältä. Tässä on nyt englanninkieliset tekstit. Insert, picture, this device. Ja sitten etsit sen kuvan, mitä haluat etsiä tai tuoda täältä. Browse. Ja tässä on vaikka kissa. Tuon vaikka tämän hienon tyylikkään kuvan tänne. Ja sitten vielä tästä laita, eli insert. Ja tietokone tuo kuvan tänne dokumenttiisi. Tästä voit säädellä kokoa. Ja kun haluat mennä vaikka lisätä seuraavan kuvan tai tekstiä, valitse kuva, paina oikealle ja paina enteriä, jolloin pääset kirjoittamaan tekstiä. Näin. Ja tämä oli nyt ensimmäinen tapa, suositelluin tapa tuoda kuvia tänne koneellesi. Toinen tapa on sellainen, menet vaikka nettiselaimella tiettyyn kohtaan, missä kuvasi sijaitseekaan, valitse kuva, kopioi kuva ja tässä tapauksessa pitää käyttää näppäinkomentoa Ctrl V. Ja nyt tuon tämän äskeisen kuvan tänne nettikansioni. Ja taas voi kuvan kokoa hiukan muuttaa, tai jos haluat vaikka kääntää sitä hieman, niin näin tapahtukoon. Ja dokumentti tallentaa itsensä koko ajan. Kolmantena voit lähettää itsellesi sähköpostia kännykästä. Avaat sen tietokoneella, tallennat kuvat ja kopioi ja liitä se Word-dokumenttiisi. Neljäntenä voit ladata kuvat pilvipalvelun kautta, vaikka iCloudista, ja liittää dokumenttiisi. Viidentenä voit käyttää langatonta e-droppausta, vaikka jos sinulla on Mac-tietokone. Kuudentena voit siirtää kuvat kaapelilla kännykästä tietokoneellesi ja kopioi ja liitä dokumenttiisi. Seitsemäntenä voit ottaa kuvan kaappauksen vaikka Windowsin leikkaustyökalulla ja kuva kaapata kuvan ja liittää sen sitten tuonne Word-dokumenttiisi.